Lautakenkien sekä siteiden pohjat kannattaa pyyhkäistä puhtaaksi lumesta aina ennen siteiden kiinnittämistä. Lumet saa pois vaikka raaputtamalla kenkää siteen takaosaan. Sitten on siteiden kiristämisen vuoro. Siteen kireys on sopiva silloin, kun kenkä on tukevasti kiinni eikä se pääse liikkumaan. Siteiden kireys on hyvä testata ennen laskemista. Siteen avaaminen tapahtuu vetämällä siteen salpaa toista jalkaasi kohti.